bunkkerin ehkä ominaispiirre on se betonisuus. Siinä on 6 kerrosta, mutta se on 11-kerroksisen asuintalon korkuinen. Siinä on 60 senttiä korkeat nauhaikkunat, jotka kiertää koko sen talon. Se talo on 95 metriä pitkä ja 55 metriä leveä ja siinä on pyöristetyt nurkat. Se on suunnilleen jalkapallokentän kokoinen. Maatasokerroksen on tulossa uimahalli ja sehän on muuta kerroksia korkeampi, mutta siinä on ajatus, että se betonisuus sillä tavalla säilyy siinä. Ja siihen tulisi siis 25 metrin radat, eli siinä mahtuu kaikki vesijuoksut ja vesijumpat ja lasten altaat ja kylmäaltaat ja kaikki mahdolliset. Et se on ihan täysmittainen uimahalli. Sitten toiseen kolmanteen kerrokseen tulisi 4 semmoista liikuntasalia, jotka nyt jokainen niistä yksittäisenä vastaa sulle yhden koululiikuntasalia. Ja sitten siitä ylöspäin, siinä on yksi välikerros, johon tulee kaikenlaista tekniikkaa, ja sitten sen päälle tulee asuinkortteli, jossa on noin 20 000 eli tosi iso asuinkortteli. Bunkerin arkkitehdin nimi on Risto-Veikko Luukkonen, jonka kaikkein viimeisin suunnittelema talo tämä on. Siihen aikaan betonista tehtiin aika komeita rakenteita ja betonia oikeasti hyödynnettiin semmoisena kuin mitä se on. Nythän betoni on niin kuin, voi sanoa, materiaalina vähän niin kuin bulkkia, että siitä ei juuri mitään tehdä, mihin se muovautuisi ainakaan Suomessa.